heippa hei taas. Sitä oltais talviretkeily hommiin taas tultu tähän järven jäälle. Täksi päivää näytti oikein surkia ilmaa. Voisi melkein sanoa jopa, että lumimyrskyä. No nytkin sattaa jo jonkun verran lunta. Mutta lumisatteen pitäisi vielä kovota tässä illaksi ja ilta myöhään joskus heittää vasta pois. Saa nähdä miten käy tämän teltan vesitiivyyden kanssa, kun me ei ainakaan vesisatteesta tykkää, että miten se nyt kun kaminan laittaa lämpimäksi, niin sullaako vesi lumi tuonne katolle, alkaako tippasemaan, mutta jännä nähdä. Tarkoitus olisi tosiaan yötä olla täällä lumisatteessa ja tehdä vähän ruokaa tuossa villan päälle ja koitetaan vähän pilikkiä samalla. Odottaa, jos laittaisi iskukoukkujakin tähän vähän ympärille muutamia, että jos haukia tulisi ja vietellä tämmöistä lepposta leirielämää täällä luonnonhelmassa. Täällä alkaa laittaa kamiina valmiiksi ja kamiina paikolleen ja puut ottaa sisälle ja loputkin vehkeet. Täällä on tätä lunta nyt jonkun verran joka paikassa, että on sitten kamiinaretkeilijöille huipputuote testissä tänne. Katsotaan tuossa iltasella, että minkälainen kapistus se on ja miten se pellaa. Mutta lähtökohtaisesti ajattelisin ja oottaisin, että se on huippujuttu tähän talviretkeilyyn, jos on kamina mukana. Vähän toimi viimeksi ihan hyvin tämä sammutuspeite tässä kamina alla. Tämä kamina on tosiaan tuo Petromaxin loki, mutta Baitsin verkkokaapassa on minun käsityksen mukaan ihan presiis samanlainen kamina. Tällä kertaa mulla on tosiaan tämän kamina oma piippu mukana, että minä olen tähän asti käyttänyt sitä jotakin toisen kaminan piippua isommalla halakka siellä, että katsotaanpa nyt miten tuo toimii. Sen minä tiedän, että ilman arinaa tämä kamina ei toimi, mutta arinan kanssa ja isommalla piipulla se toimii vähintäänkin hyvin. Katsotaanpa nyt sitten, miten se toimii tuolla vakiopiipulla. Mulla on siinä yksi tai kaksi putkea enempi entä kuin mitä on siinä ostopakkauksessa. Oli ainakin Petromaxissa, että vähän pitempi piippu entä kaupasta tullessa. On se aika pitkä tuo piippu, ei se haittaa, jospa se vetäis paremmin. Tuli testiin tuommoinen ahkion suoja. Suojapeite haakhussin ahkion suoja, olikohan se 200 pitkä ja 100 leviä, mitähän se oli. Minä laitan tuohon videoselostukseen, niin suoran linkin siitä. Mulla on tuo ahkio joku vuosia sitten jo ostettu tuommoinen. Samanmallinen ahkio kuin mikä on hakuussillakin. Jos teillä on samanmoisia ahkioita, mikä tämäkin on tämmönen lipallinen. Tämmönen versio. Niin tuo passaa tuo suoja varmaan kaikkiin noihin samanmallisiin ahkioihin. Kohtuunätti laittaa tuohon päälle ja sitten tiukat nuo kumilenkit pyssyykin päällä tuo ahkio, tuo peite.
Suosittelen. Eipä mitään. Minä kantelen nuo loput vehkeet sisälle ja asetuttaa sitten taloksi. Sitten kastaa jokunen pilikkireikä ja koukkureikä tuohon. Ja aletaan nautiskelemaan lumisatteesta. Laitoin noita jääankkureita, niin neljäköhän minä tunnen ruuvasi jäähän kiinni, ettei lähde tuota niin teltta lentämään. Että. Mut se ilmeisesti yöksi tuota niin heittää tuulemisen ja satteen pois, niin tuota, ei ainakaan yöllä tarvitse pelätä, että tämä lentää nukkuu ja saa tämä teltta päältä pois. Joo, kyllähän se ihan näyttää vetävä. Tuollakin vakiopiipulla. Humina kuuluu ja lakkaa pikkuhiljaa lämpö vastaamaan täällä. Tekävän nuo liepeet lapioimassa umpeen ja kun alkaa lämpö vastaamaan, niin ruvetaan kahvin keittoon ja iskukoukkua käydään laittamassa tuonne ja rentoutta. Jaa, olikohan tuo merkki siitä, että lisää puita. No, laitetaan. No niin, käydäänpä laittamassa tuossa vähän noita iskukoukkuja. Nämä on mulla pyörinyt tuolla kelekan boksissa, niin on vähän narut sekaisin. Mulla on tämmösiä monenmoisia virityksiä. Tämä on tämmönen itse kehittelemä tämmönen rautatanko. Puukeppi tulee tuosta avannon päälle näin. Ja sitten jos sattuu, että se jäätyy se avannon pinta, niin ei ainakaan tarvitse pelätä, että katkaisee narua, kun hakkaa jäätä pois. Täällä on sitten luokki, että kala kun ottaa tuohon koukkuun kiinni, niin se saa täältä narua. Käyttää vähän matkaa suorana tätä, kun näkyy olevan... Ui, vittu! Oh, jaho, meinas kamera kaatuu. Jäässä jäänyt mua se kaasit, kun mä hautan, kun mä oon ollut tuolla kelekan boksissa. Tähän voisi vaikka kymmenkunta koukkua laittaa. Kymmenkunta mulla mahtaa olla syöttiäkin. Tosiaan täkykalastuspyynti vaatii sitten tuota niin aina luvat siihen hommaan, että se ei riitä, että on tuo kalastonhoitomaksu maksettuna. Ja minä olen tähän vesistöön ostanut tuota 20 täkykoukkupyyvykselle luvat, että jos sitä joku miettii, että onkohan pojalla lupia, niin onhan ne. Turkasen jääs. No, kyllä se jo tuo piisi. Mitähän sitä tulee? Eiköhän ne sulaa tuo naru tuonne, nämä jäät, kun se menee tuonne veen alle tämäkin luokki. Syöttinä mulla on muikkuja pakastettu ja tähän suositeltais, että vierasta vesistöistä ei toisiin vesistöisiin kaloja, niinku syöttikaloja, ettei niitä käytettäisi, mutta tuota. Kyllä siitä bakteerit sun muut kuolee, kun ne pakastaa, että nämäkin on ollut varmaan kuukauden pakasteessa. Ja minäpä voisin yhden muikun tuossa, jos jotain kiinnostaa tai jos ei joku mukaan tiedä, niin minäpä yhden laitan tuohon syötiksi. Laitetaan muikku tuosta. Ja näitäkin syötin kiinnittämistapoja on monia. Minä ruukkaan laittaa syötin tällä lailla, että kun piritetään tämä pyyvys, niin minä ruukaan yleensä pistää sen niin kuin tällain kohti suoraan tästä selkäävän vierestä. Sillä on, että se jää sitten roikkumaan tämä pyytö tuonne vetteen, niin tällä, että kala on suunnilleen oikeassa asennossa. Jotkut pyytäjät sanoo, että se pitäisi laittaa täältä niin kuin takaa 15 eteenpäin, tai ruukaavat laittaa. Sillä on, että se ennemminkin olisi tässä niin kuin tällä lailla. Ei ole niin väliä, miten sen laittaa sen syötin, niin se kyllä onnistuu. Tyhjänä ei kannata laukkoa näitä. Useita on mennyt rikki.
laiskuuttaa, jos on tyhjänä laukassukko on ottanut pois pyynnistä, niin on nykässyt vain narusta, että se laukii. Minä palaitan vaatteet päälle, niin käydään viemässä muutama koukku tähän teltan ympärille. Ulkona mahoton lumimyllökkä. No. Mutta täällä sisällä on mukava telta taminan lämmössä. Källäillä. Jatketaanpa kohta tuolta ulkoa. Laitetaanpa tähän ensimmäinen pyytö tähän ja tuota niin mä laittelen sitten tähän ympärille sitten lisää niitä. Otetaanpa tästä tämmönen kolmikoukkunen malli ja kun mä tiedän, että se on 1,5 metriä vettä, niin kestää laskea ihan reilusti siimaa. Minä laitan yleensä tuon jääkanne alle. Se käypi hauki sen siitä hakemassa. Noin. Ja näin. Se saapi olla tuossa tuolla lailla. Nyt kun ei ole pakkasta tulossa, niin tämä ei jäävy tuo avanto. Ja kun mä laitan tähän nämä tähän ympärille, niin en ala sen kummemmin merkkaamaan noita pyytöjä. Minäpä laitan tähän ympärille näitä lisää, niin katsotaan, jos saataisiin joku hauki. Jos ei tänään, niin huomenna. Kyllä kätevä tuo haakussi ahkios suojapeit. Miksi ei sitten ole aikaisemmin tullut hommattua? Nyt tuo iskukoukku pieti pyytämään, niitä meni 8 vai 9 ja laitetaan yksi syötti jäi vielä, niin pistetään tuohon telttapilikkireikään tässä joku ajan päästä, niin pyytämme. Tuossa on vähän turha pilikkiä näkyy, ei sillä mitään kaloja näe. Joo, tälle videolle mulla tuli testiin tuo bunker lämminvesivarraaja. Tuo on varmasti kyllä hyvä lisää tähän retkeilyyn, että aina on lämmintä vettä saatavilla. 3 litran säiliö ja täällä päällä on täyttöaukko ja täällä hanallinen astia, missä on lämmintä vettä koko aika saatavilla. Saapa nähdä, tässä on pikku testiä päällä, että kauanko kestää, että alkaako tuossa kiehumaan tuo vesi ja miten äkkiä, että voiko tuota käyttää ihan kahvivetenä, että aamulla kun pistää esimerkiksi tulet kaminaan ja pönttö kun on täynnä vettä, niin onko siinä saa laskea suoraan suodattimen läpi termarin kahvi. Mutta luulisin, että tuo kiehuu tuo vesi tuossa ja aika joutuisasti on tuo niin kuuma paikka tuo kaminan päällinen. Siellä meillä on iskukoukku nyt pyytämässä, että käymään tässä illan mittaan pari kertaa kahtomassa noin. Huomenna sitten tietenkin, kun lähdetään, niin otetaan pois pyynnistä. Katsotaan, jos saataisiin hauki. Nyt ei kun odotastellaan vaan, että alkaisi vesi tuossa kiehumaan, niin katsotaan, jos vaikka kahvit puottaisi pullo. Sehän alkoi vesipöntössä vesi kiehumaan ja pitää tässä teet juopasta. Laitetaan sitten pikkuhiljaa ruoan tekko. Pikkuhiljaa alkaa nälkäpukkaa. Vahva suositus tuolle vesipöntölle. Tuo mahdottomasti mukavuutta kyllä tähän retkeilyyn, sikäli mikäli on kaminamatkassa. Lämmintä vettä on koko ajan saatavilla. Ja mä pistän tuosta lämminvesivarraista niin tuohon selostuskenttään suoran linkin page.fi-verkkokauppaan. Pääset sitä tilaamaan. Ja tämä pönttöhän passaa tosiaan kaikkiin kaminoihin, missä tämä piipu halkasia on. Oliko se 8 vai 6,5 senttiä? Kyllä se varmaan 8 senttiä. Mä tarkastan tuo piipu halkasia ja kirjoitan tuohon videon selostuskenttään.
tuo passaa tuo pönttö kyllä muihinkin kaminoihin. Mihin se pystyy laittamaan vaan niin vastaavanlaisesti kiinni. Suosittelen. Joo, pitäähän teessä vähän sokeria olla ja vähän rommiakin, mutta vain lääkkeeksi. Vain lääkkeeksi rommi. Noin. Kyllä täällä kelepaa. Joo, ajattelin alkaa iltapallaa illallista tekemään. Tähän näkyy paistillaan, sitä unohtui kotti tiskikoneeseen, niin eiköhän tämä aja asiansa. Koivuhalausta huitasin semmoisen ohuen slice ja sitten terotin tuon pään, niin eiköhän tällä pekonit ja hampurilaispihivit käänteli. Aletaanpa tekkiin. Tarkoitus olisi tosiaan tehdä hampurilaista kananmunnaa ja pekonia sinne väliin. Vähän lautasta tuohon kaveriksi ja paistin pannu siitä. Tehdään vaan ihan tämmöseen halapaa HK-burgeriin semmonen päivitetty versio. Kananmunnie, Amerikan peno pekonia. On hyvä lasta. Tämä on ollut kyllä ihan hyvä tämä haakussin paistinpannu retkipannuna, että pieneen tilaan menneen ja en nyt aivan ensimmäisenä tartu kiinni nämä paistokset. En ole nyt laittanut vähän aikaa puuta tuonne kamiinaan, minä että antaa sen tuossa no hiilokset vähän hiipuu, niin te katsois tyhjentäis nuo kekäleet pois. Ja jonkun verran on kertynyt hiiltynyttä puuta. Aika lailla se on kyllä vähentynyt nyt tässä ihan vaan odotellessa, että ja semmonen sopiva lämpö on pysynyt täällä. Voi olla, että ei tarvitse tyhjentääkään noita hiiloksia, että ne tuonne pikkuhiljaa häviää. Ja näkyyhän tuo aika kuuma on kuitenkin tuo kamina, kun pekonikin kärisee aika lailla. Voisi siellä vähän kyllä tulta käyttää. Tässä se kyllä aina mukavasti aika kuuluu retkillä ollessa, kun ruokaa tekee. Kun laitetaanpa pari pienempää puuta, niin mukavammin pallolla. Tuommoinen halakomistyyli niin on aika kovaa hommaa puukolle. Mulla on tämä leuku ollut 2011 vuodesta asti, niin kuin näkee, niin kahvaa halaki ja tuolta on palanen pois. Ja täällä oli semmoinen luupalanen alun perin ja täällä oli kans. Ne on lentänyt huitskuikkaan ja epoksyliimalla on joutunut kahvaa korjaamaan. Pikkusen sieltä väre kuuluu, että irti olisi tuo kahva. Leuku on kyllä hyvä työkalu retkille. Sitä voi pikku kirveenä käyttää ja puukkona ja ihan melkein mihin vaan. No joo, eiköhän meillä ala olla pekonit kypsiä. Vähän suolaa kananmunni. Siinä oli semmoinen kameratekninen käyttäjäperäinen häiriö. Eikö näytä aika hyvältä? Tämä näyttää herkullisen epäterveelliseltä. Ai että on hyvää. Kyllä se täällä luonnon ääressä maistuu erityisen hyvältä. Tämmönen hampurilaisherkku. Melko yksinkertaisesti saa tehtyä näille retkille semmoista toimivaa ruokaa, että jos jotakin tuommoista lihapiirakkaa tai parin hampurilaisia ostaa ja niihin täräyttää kananmunnaa ja pekonia kaveriksi kylykkeen, niin melko hyvät pöperit saa syödä.
mettässä. Kotonahan näitä ei tule tämmöisiä oikeastaan tehtyä, mutta täällä mettässä nämä maistuu yllättävän hyvältä. Että on rasvasta ja suolasta, niin kyllä kaikki on hyvää. Kyllä ne melko vähin on. Kekälle tuolta kaminan sisältä häviää. Ei maha tarvitse tyhjentää tuota erikseen, että tuota, kun on pistänyt vain muutaman kalikan tuonne kaminaan, niin pikkuhiljaa on ne kekäleet sinne sieltä hävinnytkin, että tuota, vettää kuitenkin sen verran hyvin, ettei sitä kerry sitä kekälettä, niin kuin silloin joskus aikoinaan, jos katsotte se minun yhden ensimmäisiä videoita, mikähän se olikaan, niin se vaan täyttyy tämä kamina niille kekäleille ja se ei riittänyt se lämmitystä. Nyt tämä toimii tämä kamina niin kuin tämän pitää. Sepäpä kahtoon koukut, että olisiko siellä mitään. Noita ei paljon muuten tarvitse kahtoa, kun nostaa tuota niin sen verran ylöspäin, että tuntee, näkee, että onko se luokki lauennut. Yhdesti oli tässä tänä talvena sillä lailla, että siellä oli semmonen vajaa kilonen hauki ja se ei ollut saanut kiskottua tuota täällä on joku. Täällä on joku onneton kala. Oh, hauki! Sieltähän tuli hauki meille. Onnistui tuommoinen pitkä ja laiha hauki. Täällä on joku onneton kala, pikkusen nykkii vaan. Oli siellä tuommoinen pikku hauki. Tuo nykäistää villeksi ja vähän tota niin, katsotaanpa tekisikö, paistaisiko aamupalaksi vai veisikö kotiin ja huomenna iltapalaksi. Katsotaan. Mutta jes, hauki tuli kuitenkin. Hienoa. Tämäkään ei ollut saanut luokkia laukastua. Tai oishan se saanut, mutta tuo on kyllä erikoisen mallinen kala, kun on noin tuommoinen pitkä ja lai. Joo. Minäpä vien nämä tuonne teltanne, niin jatketaan sitten koukkukierrosta. Ja sitten jatketaan. Täällä ei ole ketään. Kukohan se tämä viimeinen? Semmonen pikku hauki tuli ruuaksi. Pitää se perkata ja suolet ainakin ottaa pois, niin se pysyy hyvänä huomenna vaikka kotiin asti, jos ei tule täällä tehtyä ruuaksi. Pahimmoitenko ehtinyt iltapalaan tuossa syyä ja tai illallisen. No, katsotaan. Kelepaa täällä kaminan lämmössä vähän karkkia syö ja UFC ilta tulee. On tämä kyllä semmoista akkujen lattausta, että suosittelen kokeille. Hauki on nyt mileroitu tuonne kylmälaukkuun syömäsen huomenna iltapalaksi ja jatketaan huomenna. Hyvää yötä. Huomenta vaan. Oikein hyvin nukutti. Joo, täällähän on vielä peräällä vähän hiilosta.
Joo, meillähän siellä alkoi vesivaraajassa vesi kiehumaan. Siellä pitäisi alkaa kohta aurinko paistamaan. Ei paista vielä. Hörppäämme tässä kahvit ja pitäisikö ne sitten käydä kierrettämässä ne iskukoukut? Olisiko sinne tullut meille lisää haukia? Nostaa tämä pois tuossa, tämä pönttö, niin ei tyhjää tuossa kuumu. En tiedä menisikö tuo miksikään, vaikka se sille koko ajan onkin. Mutta... Joo. Mennäänpä kahtoon koukut. Katsotaanpa, onko nämä jäätyn. Ei oo. RR Fish. Ei oo kyllä iso, kun ei oo luokkilauhella. Joo, hauki, hauki. Kyllä siitä villeet saa. Tää tuota... Illalla paistaa pannu. Joo. Tää lähti hyvin käyntiin. Ensimmäinen koukku. No niin. Hyvin lähti käyntiin. No näkyy. Vesi noussut jäällä. Ei oo ainakaan... Luokki ei oo lauennut eikä... tunnu potku. Niin, noin justi ei kannata tehdä, niin ei säry nämä koukut. Miten minä justi äsken tein? Jäi järreuka. No, pitää käydä se... Nostokoukulla tökkii irti tuo. Joo, minäpä käyn. Ronkki nostokoukulla ne pari koukkua heitä jääreunasta irti. On kyllä mielettömän hieno ili. Kelepaa täällä pilikkiä ja touhut. Oleske. Ei puutu kuin kalat. Ja onhan se yksi hauki, mikä koukulle tuli. Tänään ja eilen kanssa. No joo, se alkais olemaan reissu paketissa, että tuota niin... Tässä jonkun verran jo tyhjensin tavaroita tuolta, että siellä on vielä kamina ja sänky on tuolla teltassa ja pohjavaate. Pohjavaate, että antaa sen kaminan vähän siinä jäähtyä vielä. Mutta tuota niin... Sehän oli oikein onnistunut reissu, että eilen oli vähän semmoista lumimyrskyn poikasta ja tänään on taas tämmöinen huippu aurinkoilma, että tuota, aika lailla vaihtelee nuo kelit.
varusteet toimi hyvin ja huippulisänä tähän retkeilyyn niin mukavuutta tuo ja helppoutta se lämminvesivarraa. Ja minä pistän tuohon videon selostukseen niin suoraan linkin Peitsin verkkokauppaan siihen Bunker lämminvesivaraan. Ja siinä on nätti homma, kun on koko aika lämmintä vettä saatavilla ja siinähän vaikka suihkuvet lämmittää, että 3 litraa kuumaa vettä kun laittaa 10 litraa sankkoon, niin kylmää vettä sekkaa, niin siinä alkaa olla jo pesuvet yhteen kertaan. Joo, siellä on muitakin ulukoilijoita. Ja tuo ahkio suojapeite kans hyvä varuste, että passaa varmaan kaikkiin näihin isolla lipalla oleviin ahkioihin, että eiköhän ne ole samankokoisia kaikki. En muista edes minkä merkkinen ahkio tämä mulla on, mutta hyvin passaa. Minä pistän siitäkin suoraan linkin tuonne selostukseen, niin päästä kahteelle. 50 tuo maksu. On kyllä hintansa väärin. Joo, kiitos. Jos jaksat katsoa videota tänne loppuun asti ja pistä niin kommenttia, että mitä olit mieltä videosta. Ja tykkää, jos tykkäsit, ja tilaa kanavassa, että on vielä tilanne. Palataan juttuun seuraavassa jaksossa. Heippa!